No niin, se on Peke91. Nyt olisi hei taas sitten uuden Chef Members haasteen aika. Tällä kertaa meillä on tammikuu. Eli nythän meillä on tämänkertaisessa haasteessa hei toi keittoruoka. Sitä varten on ihan netistä vähän nyt tilattu tavaraa, kun ei ihan oikein normikaupasta nyt löytynyt ihan kaikkea mitä tarvitaan. Niin tehdäänpä semmonen juttu, että aukastaan ensin tää paketti. Ja ruvetaan sitten katsomaan, että mitä me täältä oikein saadaan. Shima ja dashi no moto. Eli rakestettu japanilaistyylinen keittoliämi. Punaista misotahnaa. Eli punaista misotahnaa. Joo. Ja tässä oli tosiaan nyt muutama tuote, mitä tarvitaan tähän meidän soppaan. Hei, ruvetaan sopan pariin. Niin tällä kertaa tehdään misokeittoa. Ja ei ole sitä nyt valmista pussitavarakeittoa, mitä on itsekin joskus tullut kokeiltua, vaan nyt tehdään niin kuin ihan itse misokeittoa. Kyllä. Ja sitä varten ensin pilkotaan tarvittavat ainekset ja katsotaan sitten, että miten jatketaan. No niin, sit kun ollaan saatu suikaroitua noin porkkanat ja retiisit, niin sitten pistetään tätä dashi-jauhetta sinne myös sekaan. Ja pistin tosta ton 1,5 litraa vettä tonne kattilaan ja sitten pistetään vesi kiehumaan ja laitetaan sitten, kun tää vesi rupeaa kiehumaan, niin tää dashi-jauhekin sinne sekaan. Ja tätä laitetaan semmonen noin 5 grammaa. Ja tässä onkin sopivasti 8 pussia, 8 tämmöistä 5 gramman pussia, niin tästä 1 laitetaan sinne sekaan. Sekoitellaan tästä vähän tätä näin. Niin nyt annetaan näitten täällä keittyä noin 10 minuuttia ja sitten ruvetaan lisäilemään muita aineksia joukkoon. No niin, sillä aikaa kun meidän kattila porisee, niin voidaan ruveta työstämään näitä muitakin raaka-aineita, mitä meillä tänne keittoon tulee. Nyt meillä on suunnilleen tässä 10 minuuttia mennyt, niin ruvetaan pistämään tästä näitä loppuja aineksia myös tänne sekaan.
Noin, siellä meillä on se keitto nyt suunnilleen. Annetaan niitä pikkusen aikaa siinä hiljaksi noittekin kiahahtaa vielä, ettei jää noistakaan ihan raakoja. No niin, nyt ruvetaan olemaan aika finaalissa. Ja tässä misokeiton hienoutenahan on tosiaan sit se, että tätä voi syödä ihan kasvisversiona, tää on maidoton ja kaikkea, niin tää sopii käytännössä kaikille. Ja sitten ne lihan ystäville, niin sinne keittoon sopii myös hyvin esimerkiksi kananmunat, kana tai kala. Ja kasvisystäville vaikka tofukin sitten menee myös. Ja itse käytetään tosiaan kananmunaa nyt tällä kertaa tässä vähän. Ei tyydytä nyt ihan tuohon kasvisversioon itse, mutta tosiaan tää menisi ihan tämmösenäänkin. Eli ne muiden lisukkeiden lisääminen on sitten oman maun mukaan. Mut joo, hei, loppusilaukset. Paistellaan vähän kananmunia ja lisätään niitä sinne pikkusen sekaan. Ja sit laitetaan toi punainen misotahna sinne vielä. Niin sitten meidän rupeekin olemaan valmis ja päästään nauttimaan. Ja nyt meillä on tästä misokeitto kananmunalla tehty, niin hei, ei muuta kuin tosta keittokippoa ja maistelemaan. No niin, tässä meillä on nyt valmiina tää misokeitto ja ei muuta kuin tästä maistelemaan ja nauttimaan tätä keittoa. Niin sanotaan vaan, että itadakimasu. Ja ruvetaan tästä syömään. Hei. Nyt täytyy sanoa, että tuli muuten ihan hyvää misokeittoa. Ja siis alusta loppuun asti ensimmäistä kertaa itse tehtynä, joten ei voi nostaa kuin peukkua. Täytyy sanoa, että tää onnistui. Ja on just sopivasti makua. Eli mä pelkäsin alun perin, että mä laitoin sitä misotahnaa ehkä vähän turhan reilusti, mutta ei ole yhtään liikaa. Ja se oli vielä sitä punaista misotahnaa, mikä on pikkusen vahvempi. Niin täytyy sanoa, että käyttäkää reilusti vaan noita mausteita. Näitä kyllä kärsii vähän reilummin. Laittaa näitä mausteita. Mut hei, tässä oli tämänkertaiset kokkailut. Niin mä kiitän teitä kaikkia, kun taas katsoitte videon. Ja katsotaan sitten seuraavissa Chef Members-haasteissa taas. Niin nähdään seuraavalla videolla. Niin se on arigato to sayonara.